Tätä ei olekaan nähty koskaan ennen. Päästä itse maiston kanssa samaan aikaan tauolle. Se ollaan vaan menossa eri suuntaan. Yleensä joo. Miten menee? Mitäs tässä? Toistaiseksi ihan hyvin. Mihin päin sä oot menossa? Jos saa kysyä. Mä oon nyt menossa Sarmille. Noniin. Eli Hyvä. olen saapunut etelässä. Hyvä. Nyt energiaa ja muuta tämmöstä. Joo, ehdin kauppareissun jo tehdä. Noniin. Niin tästä varmaan niillä nurkilla jossain kohtaa olisi outoa, jos emme joko mennessä tai tullussa tapaisi. Niin voi, riippuen siitä kauan mulla menee tässä, mutta Joo. No, sen näkee sitten. ihan siitä riippuu. Hyvä. Jos on niin pitkä kauppareissu, että mä tulen Sarmille ja takaisin ennen kuin sä oot valmis, niin hetki menee. Jees. Hienosti ajettu. Kiitoksia. Se ensimmäisen päivän ongelma niin oli niin todella outo, minkä takia se ei näkynyt ekana trackerin. Mä näkin vaan, siis mä katsoin sitä alussa jossakin, että tyypit on niinku jonnekin random gridinä jossakin ruokaisemmoisella alueella. Arvas mitä se jääntää siinä alussa, mutta se oli ihan järjestelmän bugi siinä alussa. Okay. Tuolla Haapajärven ABC:llä niin käytin tunnin siihen selviin, mikä siinä on vikana. Mutta mikä tässä kiire mihinkään? Joo, ei se oli mutta se oli ihan hyvä, että sekin sai toimimaan ja kaikki me soundtracksissa on toiminut sen jälkeen muiden. No niin, mahtavaa. Mutta hei, kiitoksia taas kun jaksat järjestää tätä ja tsemppiä. Joo, vielä vähän matkaa jäljellä. Vielä vähän. Hyvä, moro. Ja neuroottinen jälkitarkistus, että jäikö mitään puuttua. Niin, täällä on kalaa. Lohta. No niin, ruokatauko pietty. Ja sitten kohti Sarmitunturia. Tämäkin vaan ruvetaan olla Mäkipäänkin kanssa siinä pikkusen. Tässä meillä meni taukoon alle tunti. Koska 11.06 mä en ollut vielä saapunut tuohon kaupalle. Ja tässä kaikkea sitä nyt olisi tehty. Siis käytyä paskalla. Vähän yritettyä kuivattaa sukkia epätoivoisesti. Yllättäen ne on märät. Niin kuin on kengätkin. Ja syötyä lounaspuffasta vähän lohta. Ja ladattua kännykkää vähän virtaa. Jatketaanpa sitten. Yksi asia mitä ei hoksannut tuossa tauon aikana tehdä niin oli ketjun putsaus ja öljyäminen, mutta aina kun sitä on käynyt syömässä jossakin, niin tää hyvin pian sen jälkeen käydä kusella. Sinnehän se hoitui samalla. Ja siihen Inaariin tai Vaalon taukoon vielä, niin tarkistinhan meidän sinne myös, että mulla on kaikki mahdolliset särkylääkkeet ja muut, niin kuin Linolla Pepanteeni asiat kunnossa. Koska mulla oli siinä perushygieniapussissa vaan yksi luiska särkylääkkeitä, vaikka mä luulin ottaneeni 2. Ja piti nyt tarkistaa, että varmasti on toinen, koska nyt oli ainoa mahdollisuus käydä apteekissa. Varmaan ennen Norjaa. Sekään ei ole varmaa, että jos siellä ei ole sopivaa aikaa. No niin. Täällä on ruuhkaa ilmeisesti täällä eessä. Siellä on ainakin itse Mäkipää. Mäkipää on siis tyyppi, joka järjestää tätä ruuhkatapahtumaa. Plus että hän on ainoa henkilö maailmassa, joka on ajanut läpi kaikki Transcontinental Racet. Ja sitten sieltä tulee, ekana varmaan Laine tulee vastaan. Siellä on menossa ainakin niin Varolan Tuomas ja sitten siellä Alajoen Jaakko eli Kampiapino. Ja oli siellä joku muukin. Ja ehkä vielä joku muu. Ei sitä kaikkia nimiä muista. Pahoittelu siitä. Mutta kohta saa taas varmaan nostaa kättä. Vähän näköinen, kun tuo tie mutkittelee tuolla kaukaisuudessa. Näkkiikö tuolla? Joo, vähän tärisee. Vakaa käsi, melkein. Näyttää lasketella Perttu. Näkkiikö? Siellä niin. Sillä on vähintään 1000 siis. Hyvä. Ei kannatakaan. Ei auta jarruttaa. Ymmärrän hyvin.
Ei, se oli kiva. Mekin saatiin uusi nopeus. Huippukin. Tai huippunopeus 67,8. Sitten taas kiivetään. Hyvää päivää. Mites meillä menee? Helppoa. Niin, helppoa ja kivaa. Helppoa ja kivaa. Niin. Ei. Hyvin vedetty. Samoin. Oho. Siellä paku alla. Tässä jää päälle. Nyt mä odotan, et sä vedät sen tunturin ajamalla ylös. No, ootko tässä? Mä voin mennä olla. Varttisiin varmaan mennä. Joo. Katsotaan sitä sitten. Mutta ei mahtavasti vedetty, niin en pidä teille sua enempää, niin tsemppi. Kiitoksia. Nähdään, moi! Aivan kivaa tietä tämä, mikäli olikaan nimeltä, joka johtaa sinne Saarmitunturin juurelle, mutta silleen vaan vähän huolestuneena katon tätä korkeuslukemaa, joka näyttää 169 metriä, ja tää tie menee alaspäin. Ja sinne Saarmitunturille pitää kuitenkin nousta aika paljon, aika korkealle, no niin kuin suomalaisessa mittakaavassa. Niin tää tie menee nyt vähän niin kuin väärään suuntaan, pitäisi mennä niin kuin valmiiksi ylös. En tiedä, olisiko se niin kivaa. Siltaa. Aivan nättiä. Kukahan tulee seuraavana vastaan? Oliko Rapilainenkin täällä? Ei muista, eikä nyt käytetä nettiä. Eikä täällä kuitenkaan edes ole nettiä saatavilla. Ei me tarvita semmoista, kun on tämmönen sää ja tällaista maastoa ja maisemaa. Ihme, että tälleen positiivisesti sanottuna, niin ihme, että ei oo pelkkää puupeltoa tämäkin. Mutta kiva. Saarmitunturin reitin pää lähestyy. Tää olihan tuossa jo yksi äsken, mutta mennään sitten toiseen suuntaan, niin ei tarvitse jää niin paljon eestä sampaa. Silta, oho, eikä pelejä. Hieno puro. No näköjään muukin mennyt täällä. Tää alkumatkalla sitten sen 2 reittiä, tää on pitempi. Ja varmasti aika paljon helpompi. Pienempää vaihetta silmään. Siihen mä tien ylös. Vaikea touhua tälle kameran kanssa. Heiluu nämä perkeli. Vähän iso vaihe, mutta vähän perkellä pohkeita ennen kuin lähtee tunkkaamaan ylös tuonne tuntumaan. No niin, täällä lähestyy tilanne, että päästään polulle. Kohta pitäisi kääntyä vasemmalle, takaviistoon. Tummu. Vähän pienempää silmään ja tästähän se menee. Tuosta vähän hankalaa mennä tuosta ensimmäisestä kohdassa. Tossahan melkein meni ajamalla. Ei mene tuon kohta ajamalla. Takattaa nyt ainakin vähän se ajaa. Ja sitten kohta on takavaihtaja Jusakin Salomassa tuolla. Vähän hankala alaku tässä. Otetaanpa sitten. Klonk. Muistetaanpa, että en tulla siihen hätää kokisi mukana. Kieltämättä ainakin tämä alaku on vähän tekninen. Tuossa on taas ajettavan näköistä. Ainakin toiseen suuntaan. Mutta joo, katsotaanpa jos löytyy jotakin mielenkiintoisempaa kuvattavaa täältä myöhemmin. Vähän just tänne 11 yli 2 ylöspäin.
siinäkin olisi ollut muuten ajettavaa, mutta mä rikkoa tosiaan sitä pulloa tuohon. On 2/3 jo rikkonut noita, kun on tuolla rungon alla, niin se on osunut johonkin konkoon. Pääsisikö tässä nyt ajamaan taas vähän? Mulla on vielä pienempiä vaihteita. Ainakin yksi. Oho. Ottaisi näitä kaatuneita puita pois täältä. Helpompi ajaa. On vielä 2 pienempää vaihetta. Nää on niitä elämän pieniä eloja, kun näitä elämättöön ja luulet olevasti pienimmällä vaihteella, mutta siellä onkin vielä pienempi vaihe. Tässä tapauksessa 2. Ensimmäinen kätteen. Tämmöistä tää on vielä käydä ajaminen. Mutta joo, keskitytäänpä nyt sitten siihen, että ei vaikkapa tapeta jälkeen. Niin kuin vaikka näissä. Jees, pistetään tää kamera pois. Mahuttisiko ne tuosta läpi? Ei näköjään mahuttu. Eihän joudu mitään. No ei tästä kuitenkaan pääse.